Ja vauhtiyst. Hei vaan kaikille! Mä löysin pitkästä aikaa tätä. Tietää. Miksi tätä myön enää niin harvoissa paikoissa? Mä en tajuu, tää on ihan sikä hyvää. Mun täytyy myöntää, että mä alkaa pikkuhiljaa ärsyttää se, että täytyy pysyä koko ajan sisällä. Tai niinku, että ei näkis kauheasti ihmisiä ja tälleen. Varsinkin sen takia, koska mulla loppuu tekeminen. Mulla on vähän semmonen ole, että mä oon niinku koko ajan puhelimessa kiinni sen takia. Ruutuaika on kasvanut niinku ainakin kolminkertaiseksi. Musta tuntuu, että mä en mitään muuta teekään kuin selaa TikTokkeja. Miksei nyt oikeesti niinku ota niskasta kiinni ja opettele uusia taitoja tai jotain? Nyt mulle itseasiassa tuli just sähköpostissa ilmoitukset mun niinku pääsykokeista tai valintakokeista noihin kouluihin, joihin mä hain. Ja yksi koulu, johon mä haen, on itseasiassa sirkusartistikoulu. Ne pyytää, että mä lähetän sinne niinku videoita, mitä kaikkea mä osaan. Yksi kategoria siellä on jonglööraus. Nyt mun pitäisi oppia parissa viikossa niinku kolmella pallon jonglööraamaan. Ja mä ajattelin, että miksei kuvata sitä. Mulla ei ole siis mitään palloja, joten mä tein vaan siis sukista tämmösiä niinku myttyjä. Tässä sukissa on muun muassa tissien kuvia. Ja sit nää jotain trampoliinisukkii. Ja sit mä ajattelin, että mä katon YouTubesta ohjevideon, miten oppia jonglööraamaan kolmella pallolla. Opetelkaa mun kanssa. Mä en kestä sitä faktaa, että kun laittaa hakuun niin YouTubeen, että miten tehdä jotain, niin sit ne on aina silleen, opittaa 3 minuutissa! Otetaan yksi pallo. Ja puolelta toiselle. Hei, aika hyvin. Miten teillä menee? Okei, eli mun pitää kuvitella, että tässä on niinku semmonen kapea seinä, jonka välissä mä heittelen tätä. Make sense. Miksi mulla aina tulee kieli ulos, kun mä keskityn? Ei se nyt ihan siinä niinku seinän välissä pysy. Okei, kaksi palloa. Tälleen ei saa tehdä. Tää ei oo oikea tapa. Oikee vasen kiinni. Kiinni. Niistä täytyy muodostua risti ilmassa ja sit pitää ottaa niinku kiinni. Okei. Oikee vasen kiinni. Kiinni. Ei, tästä ei tule mitään. Ei, mun on pakko seistä. Nouskaa kanssani seisomaan. Tarpeeksi korkealle, mutta samassa seinässä. Ei, tää vasen ei osaa heittää. Voi ihan roska. Oikee vasen kiinni, kiinni. Oikee vasen. Ei ne osu keskiin. Tähän mun niinku koordinaatio riittää. Mun pitäis pitää kädet kylissä kiinni. Ei, tää vasen heittää ihan minne sattuu. Ei oo todellista. Kylissä kiinni, kylissä kiinni. Oi, toi oli hieno. Ei. Sitä voi ottaa kiinni. Se ei oo kuuma potaatto. Mulla on ihan semmonen olo, kun mä oon koira, joka seuraa palloa. Täältä vähän koirista tuntuu. Mitäs teillä menee? Osaatteko te jotain osuuden? Musta tuntuu, että 3 minuuttia ehti mennä jo. Mulla on vasta 2 palloa ja nääkään jotenkin toimii. Ei. Sori. Hei, toi oli hieno. Hei! No nyt meni jonnekin. Musta vielä sirkustaiteilija tulee. Toi äijä kattoo niinku jonnekin ylöspäin koko ajan. Se ees kato näitä palloja. Kuvella mä. Sitten sillä tulee semmonen hienompi. Pum, pum! Voi morjes. Ja että toisipäin vielä. Niin että eka vasen ja sit oikee. Vasen oikee. No nyt loppu kyllä koordinaatio. Kyky tähän! Vasen oikee kiinni kiinni. Oi! Vasen oikee kiinni. Lattian kautta. Vasen oikee kiinni kiinni. Vasen oikee kiinni kiinni. Vasen oikee. Ihan kuin oltais jossain armeijassa silleen. Vasen! Vasen! Oikee vasen kiinni kiinni. Vasen oikee kiinni kiinni. Oikee vasen kiinni kiinni. Vasen oikee kiinni. Saakeli. No ei sano, että mä en ois saanut vielä aloittaa tätä 3. palloa tähän ottaa mukaan. Mut mehän kokeillaan. Pakko tietää, missä meidän taso menee.
Sitten me mennään askel taaksepäin, kun me ei osatakaan tätä kolmatta palloa. Oikee, vasen, oikee. Oikee, vasen, oikee. Se on unohtu ottaa kiinni. Oikee, vasen, oikee. Oh my god! Ihan tiedoksi, että nyt mä oon harjoitellut puoli tuntia tätä. Aika hyvin siihen nähden. Oikee, vasen, oikee. Okei, nyt yritetään niin, että tää ei avita. Oikee, vasen, oikee. Ei, meni sekaisin, että mikä mun piti ottaa kiinni. Oikee, vasen, oikee. Mä heitin kaiken. Come on, sama liikerata. You can do it. Me pystytään tähän. Oikee, vasen, oikee. Yes! Oikee, vasen, oikee. Ei, miksi mä irrotin tosta pallurasta? Oikee, vasen, oikee. Kiinni. Yes! Okei. Okay. Mä en ole ikinä osannut näinkään paljon, että tää on niinku... Kaikki on voiton puolella. Oikee, vasen, oikee, kiinni. Se meni! Se meni! Se meni! Se meni! Oikee, vasen, oikee, kiinni. Kiinni. Yes! Ja me jatketaan tätä huomenna. Päivä 2. Sanoin äidille tästä hommasta, niin me mentiin etsiin mulle pallot. Ettei mun sukilla tarvis, mutta nää on oikeesti tosi vaikeet, kun näistä mä en jotenkin ota kiinni. Mä käytin tuossa mökillä vähän siivoon, mä vähän siellä aina välillä näillä harjoittelin. Mut siis, tää on niin paljon erilaisempaa kuin sukkia heitteli. Nyt kun mä otin taas nää sukat käyttöön, niin nyt menee niinku kolmella paljon paremmin kuin noita heitän. Jee! Nyt mä niinku maltan odottaa, mä en vaan heitä kaikkia paniikinomaisesti niinku ylös. Mut sit kun se pitäis vaihtaa toisinpäin. Vasen oikee, vasen kiinni. Ei, mä en heittänyt pois. Vasen oikee, vasen kiinni. Oo, oh, hei! Ei, mä en ottanut kiinni. Ei, väärä käsi. Oi! Yes! Mä en vaan ylpeä itsestäni. Okei, okay, mä yritän, jos mä vaan jatkan sitä, miten tää menee. Oh my god! Hei, nyt on vasta toinen päivä, kun mä treenaan tätä. Aurinko paistaa. Damn. Kolmas päivä jonglöörausta. Mulla aika hyvin onnistui viime iltana. Mä sain niinku mun ennätyssuoritukset kyllä. Ei, se aina pieni paniikki lähtee, jos se on edes käyntiin. Ei, mun pitää heittää vähän aikaisemmin. Oh my god! Mun ongelma on vaan se, että se lähtee aina liikkumaan jonnekin. Me ei osaa pysyä paikallaan. Mä en kestä! Naapurin pikkupoika. Saakeli. Päivän harjoittelut jollain tässä. Mun mielestä aika hyvin. Mun täytyy nyt vaan jatkaa tätä harjoittelua ja sit mä pystyn lähettämään jollain tavalla onnistuneen näköisen jonglöörausvideon sitten sinne mun kouluhakujuttuihin. Tää oli tämmönen 3 päivän eksperimentti ja mä oon tosi ylpeä. Mä oon todella ylpeä, miten mä oon oppinut noin nopeasti. Jos teillä löytyy joku taito, jonka haluaisitte oppia, niin lähtekää nyt opiskelemaan, koska musta tuntuu, että kaikilla löytyy nyt kyllä sitä aikaa. Jos tuntuu, että ei, niin vähentäkää puhelimesta. Mitä taitoa te haluatte seuraavaksi, että mä lähden kokeilemaan? Siis mähän haluaisin oppia takaperivoltin maassa, mutta mulla ei ole oikein mitään niinku välineitä, mutta katsotaan, jos vaikka onnistuisi. Katsotaan.
Mut hei, laita peukku ylös, jos sä osaat jonglöörata tai haluisit osata joskus. Ja muista kommentoida alas taitoja, joita sä oot oppinut tän omituisen ajan aikana tai haluat vielä oppia. Muistakaa tilata alhaalta kanava, me ollaan ihan kohta 40 000:ssa. Ihan hullua. Nähdään seuraavassa videossa, joten siihen asti heipati hei!